Lämmityskulut ovat taloyhtiön suurin yksittäinen kuluerä. Suurinta osaa Suomen taloyhtiöitä lämmitetään ulkolämpötilatiedon perusteella. Huoneistoihin kohdistuvat erilaiset olosuhteet kuitenkin vaikuttavat siihen, mikä kunkin asunnon todellinen lämmöntarve on. Tätä perinteinen lämmönsäätö ei ota huomioon. Econor lämmönvahti tunnistaa kiinteistön todellisen lämmöntarpeen patentoidun paine-erokompensointimenetelmän avulla. Kun huoneessa on riittävän lämmintä, termostaatti alkaa sulkea patteriventtiiliä. Verkoston virtaus heikkenee ja paineero kasvaa, jonka lämmönvahti tunnistaa. Tieto välittyy lämmönsäätimelle, joka osaa säätää pattereissa kiertävän veden lämpötilan juuri tarpeen mukaisesti. Taloyhtiölle syntyy selvästi mitattavaa säästöä. Econor käyttömestari tutustuu aluksi kiinteistönne talotekniikkaan veloituksetta. Kattavan kartoituksen jälkeen toimitamme teille tarjouksen palvelustamme. Econor lämmönvahti on kokonaispalvelu, jolle myönnämme sekä tyytyväisyystakuun että säästötakuun, jotka takaavat täysin riskittömän investoinnin. Tilaa nyt säästökartoitus veloituksetta.